Hyvää iltapäivää, hyvät kuulijat ja katselijat, ja tervetuloa tähän Basfaren tilaisuuteen, jonka aiheena on paperilaskujen skannaus. Tilaisuus on tarkoitettu ennen kaikkea Basfaren e-office-ohjelmistoa käyttäville Basfaren asiakkaille, jotka skannaa paperilaskuja sinne ostolaskujen kierrätysjärjestelmään, kierrätysmoottoriin. Minun nimeni on Hannu Katila ja tulen tämän tilaisuuden Basfaren puolelta vetämään. Ja tilaisuuden kestoksi on etukäteen ilmoitettu 30 minuuttia, eli nyt kun aikataulun mukaan kello 14 päästään aloittaa, niin 14.30 osapuilleen tilaisuus on sitten valmis. Ja lyhyesti agenda, mitä tässä käydään läpi, niin tosiaankin se paperilaskujen skannaus on teema, ja niitä erilaisia vaihtoehtoja, mitä tähän nyt tarjotaan, niin tullaan käymään sitten läpi. Ja lyhyesti tietysti on tämmöiset kaksi vaihtoehtoa, kuin Basfare CloudScan ja sitten Basfare-skannauspalvelu kokonaan ulkoistettuna ratkaisuna. Näitä tullaan käydään läpi ja ehkä painopiste nimenomaan tässä CloudScan-ratkaisussa myös sitä kautta, että tilaisuuden loppupuolella niin näytän ohjelmademona sitten, että millä tavalla tällä CloudScan-sovelluksella, joka on tämmöinen pilvessä toimiva ratkaisu, pilvipalvelu, niin paperilaskujen skannausten e-officeen onnistuisi. Ja kysymykset kaikki on kovin tervetulleita tietenkin, mutta kysymyspolitiikka on semmoinen, että tässä oman tarinani kesken en vastaile kysymyksiin ainakaan noin pääsääntöisesti, vaan tilaisuuden lopussa koitan sitten jättää aikaa kysymysten vastaamiseen. Ja toivon, että näitä kysymyksiä jätätte kirjallisena tämän järjestelmän chat-toiminnallisuuden kautta, niin pyrin ne sitten siltä osin, kun kykyni, taitoni riittää, niin vastaan tuossa tilaisuuden loppuvaiheessa. Eli tämmöisillä pelisäännöillä mennään eteenpäin, ja kunhan saadaan tämä vielä siirtyyn, tämä dia tästä hiukan pienien teknisten ongelmien jälkeen. Noin, nyt saatiin menemään sitä vähän eteenpäin. Eli se isompi asiakaskokonaisuus, mihinkä me nähdään, että tämä paperilaskujen skannaus liittyy, niin on tietysti tämä ostolaskujen käsittely, ja paperilaskut on yksi ikään kuin osa sitten niitä kaikkia ostolaskuja. Ja tämä kokonaisuus meidän näkökulmasta tällä ensimmäisellä kaaviolla pyrin sitä hahmottaa, eli te olette tuolla kaavion oikeassa reunassa vastaanottaja tekstin alla Basfaren e-office-ohjelmistolla vastaanottamassa ja käsittelemässä ostolaskuja, ja sitten tähän prosessiin se toinen pää löytyy sitten kaavion vasemmasta reunasta, laskujen lähettäjät, eli teidän toimittajat sitten lähettää sieltä eri muodossa näitä laskuja, ostolaskuja, tietysti toimittajan näkökulmasta myyntilaskuja ja teidän vastaanottajan näkökulmasta ostolaskuja niin matkaa. Ja tuossa on kaksi lähettäjän päästä, kun lähdetään liikkeelle, niin kaksi nuolta, on verkkolaskunuoli ja sitten paperilaskunuoli, ja jollain tavalla noiden nuolien koollakin me esitetään se oma arviomme siitä, että kuinka paljon laskuista tällä hetkellä voi vastaanottaja suhtkot vaivattomasti saada verkkolaskuiksi, eli noin karkeasti ajatellen niin puolet tai vähän ylikin puolet vastaanottaja pystyy kohtuullisen pienelläkin vaivalla saamaan itselleen verkkolaskuina. Ja paperilaskuja sitten tietysti toki on enempi tai vähempi riippuen ehkä ennen kaikkea siitä omasta aktiivisuudesta tai sitten ostetusta aktiivisuudesta näiden verkkolaskujen määrän kasvattamisessa. Ja tietysti me nähdään se sillä tavalla, että kaiken helpointa noin vastaanottajan näkökulmasta homma voisi olla sillä tavalla, että vastaanottajan ei oikeastaan tarvitse siitä mitään tietää eikä välittää, että missä muodossa hänen toimittajansa niitä laskuja sieltä kykenee tai haluaa lähettää, vaan ne vois kaikki tulla teille samannäköisinä verkkolaskuina integroituna sinne e-office-ohjelmistoon riippumatta siitä, missä muodossa ne teidän toimittajalta lähtee eteenpäin. Mutta siis tosiaankin tämän tilaisuuden teema on nyt ennen kaikkea toi nyt ympyröity paperilaskuosuus, eli miten niitä paperilaskuja tuonne e-office-ohjelmistoon tuodaan. Ja se, mitä ennakkotietoja on katsonut osallistujien osalta, niin ainakin valtaosalla osallistujista se tapa tällä hetkellä paperilaskujen osalta on sellainen, että te itse skannaatte ne hyödyntäen sitten
EOVIS-ohjelmiston tämmöistä lohakeohjeen tunnistukseen pohjautuvaa automatiikkaa. Eli vastaanotatte paperilaskut ja skannaatte ne sinne EOVIS-ohjelmistoon ja sieltä ne jatkaa sitten matkansa kiertoon, hyväksyntään ja arkistoon ja niin edelleen. Ja niin kuin tuossa kerroin, niin suhtkot helposti näissä laskujen määrissä pääsee siihen, että toi verkkolaskunuoli on isompi, eli pääsee yli puoleen kaikista ostolaskuista. Sitten tietysti se tulee hankalammaksi, mitä lähemmäs sitä 100% ruvetaan menee. Ja osalla kuulijoista ehkä toi verkkolaskunuoli ei ole Basvaren toteuttama palvelu, vaan on joku meidän kilpailija toteuttamassa tätä verkkolaskuosuutta, ja osalla ehkä on meidän palveluja, ja tosiaan varmaan suurimmalla osalla tämä paperilaskujen skannaus on sitten itse toteutettuna. Mutta jos semmoista sitä laajempaa kokonaisuutta ajatellaan, että mitä me voidaan, minkälaista näkymää me voidaan sitten tuohon tarjota, niin yksi case-esimerkki, eli oululainen Sivakka-yhtymä, on itse asiassa käyttänyt aika pitkään jo EOVIS-ohjelmistoa ostolaskujen käsittelyssä, ja on saanut verkkolaskujakin tuonne 3/4 ostolaskuista, eli tuolta 2006, kun pylväitä katsotaan, niin päässyt 75% kaikista ostolaskuistaan, niin verkkolaskujen osuuden nostaan. Eli heillä on 44 000 ostolaskua kaiken kaikkiaan viime vuonna ollut, mitä he käsittelee. Ja sitten tosiaan niin se viimeinen neljänne, sen saaminen verkkolaskuiksi on hankalampi, ja osuus ja Basvare tässä tapauksessa, tässä case esimerkiksi tuli mukaan tosiaan kuvioista tuolla 2009-2010, eli Sivakka siirtyi käyttää meidän verkkolaskupalveluja, ja niitä samalla täydennettiin sitten tämmöisillä lisäelementeillä, esimerkiksi tuolla 2012 niin tämmöllä kuin Supplier Portal-palvelulla. Ja ehkä se keskeisin avainsana, millä he on nyt sitten päässyt näinkin korkeaseen lukuun, kuin että viime vuonna he vastaanotti 97% laskuistaan verkkolaskuilla, niin se keskeinen asia on ollut oikeastaan heidän oma aktiivisuus, plus sitten täydennettynä tällä Supplier Portal-palvelulla, joka sitten antaa niille toimittajille, joilla ei ole laskutusohjelmissaan verkkolaskuvalmiutta, niin mahdollisuuden kuitenkin luoda se verkkolasku. Ja tällä tavalla niin kun, kasaamalla sopivan määrän näitä Basvare-palveluja, niin voi tosiaan näinkin korkeaseen verkkolaskujen määrään päästä, ja loppujen lopuksi sitten oikeastaan se paperilaskujen skannaus, mistä nyt tässä varsinaisesti puhutaan, niin jää oikeastaan semmoiseksi reliikiksi tai nyanssiksi enää sitten niiden muutamien laskujen käsittelyn osalta. Toki edelleenkään mekään emme näe se ihan semmoista tilannetta vielä, että kokonaan se paperilasku poistuisi, eli toki jollakin tavalla pitää olla sitten se paperilaskujen käsittelykin hoidettuna, mutta oikeastaan tässä tilaisuudessa on nyt tarkoitus vähän sitä ihan kuin kysymyksenä heittää ilmaan, että kenen se kannattaisi tehdä se homma, kun joka tapauksessa niin se määrä alkaa olla helposti aika pienikin. Eli sitten kun mennään siihen paperilaskujen skannausvaihtoehtoon, niin siinähän paperilaskun skannauksessa voisi ajatella, että on kaksi semmoista asiakokonaisuutta, mikä pitää jonkun hoitaa. Eli ensinnäkin siitä paperilaskusta pitää muodostaa kuva sähköiseen muotoon. Ja se on yleensä se helpompi asiakokonaisuus niistä kahdesta, mikä tähän liittyy. Ja voisi ehkä niin kuin pelkistää, että se Yamamoto-kopiokone, monitoimikone hoitaa sen homman. Eli tuottaa paperista sähköisen kuvan. Sitten se toinen osa, mikä on hyvä haastavampi, niin on se, että ja työläämpi ja virhealttiimpikin vielä kaiken lisäksi, on, että miten siitä sähköisestä kuvasta sitten saadaan se data, jolla laskua voidaan sitten EOVISissa tai jossain muussa järjestelmässä niin käsitellä. Eli että miten tulkitaan sieltä kuvasta dataa. Ja sikäli kun teillä nyt on käytössä tosiaan tämä EOVISen lomakepohjiin pohjautuva skannaus, niin siinä oikeastaan niin kuin nyt te teette nämä molemmat vaiheet. Tuotatte sillä skannerilla kuvan ja sitten tällä lomakepohjiin perustuvalla tunnistuksella niin tulkitsette sitä dataa sieltä laskun kuvalta, plus sitten täydennätte käsiliitä tietoja siltä osin, kun tämä tunnistusautomatiikka tietoja ei löydä tai löytää ne virheellisenä. Ja kun tässä on nämä kaksi vaihetta, niin se meidän ensimmäinen ehdotus olisi se, että siirtäkää, tehkää edelleen, vastaanottakaa ne paperilaskut itse ja tehkää se laskun kuva, mutta jättäkää sitten se
loppuosa, eli laskutietojen tunnistaminen siitä kuvasta meidän murheeksi. Ja se on oikeastaan pelkistetysti sanottu tämän Passware Cloudscan sovelluksen sisältö, eli sen avulla voidaan tuottaa, toki tarvitaan sitä Yamamoto-monitoimikonetta edelleen vähän taustalla, että se ensin raksuttaa jonkun aikaa ja sitten sen jälkeen niin tällä Cloudscanilla luetaan esimerkiksi ne kopiokoneen, monitoimikoneen tuottamat kuvat tänne järjestelmään ja vähän tarkistellaan niitä, että ne on oikein näköisiä ja sen jälkeen lähetetään ne sitten tähän laskudatan tunnistukseen ja validointiin tuonne meidän murheeksi ikään kuin. Eli se, mitä hiukan enemmän tässä saatte tässä Cloudscanissa verrattuna teidän nykyiseen sovellukseen, on sitten noin sähköpostilaskujen integrointi, eli ne voidaan sitten integroida tänne suoraan kanssa tänne Cloudscan sovellukseen ilman, että esimerkiksi tarvii sieltä sähköpostiviestin liitteenä tullutta liitettä laskun PDF-kuvaa tallentaa johonkin levylle tai jopa tulostaa paperille ja skannata uudestaan. Nämä voidaan sinne jättää pois. Eli tämä olisi edelleen se teidän tehtävä, ja me hoitaisimme sitten siitä eteenpäin sen laskudatan tunnistamisen, validoinnin ja verkkolaskun muodostamisen, ja palauttaisimme sitten sen EOBIS-ratkaisuun. Tämä on se toinen vaihtoehto, ja sitten tietysti loogisesti, kun tässä vaihtoehdossa te tekisitte tuon ykkösosuuden, eli sen laskun kuvan sähköiseen muotoon, ja me hoitaisimme lopun, niin varmaan arvaatte, että se toinen vaihtoehto, tämä ulkoistettu skannauspalvelu, sitten olisi semmoinen, jossa me hoitaisimme nämä molemmat osuudet, eli silloin ohjattaisikin ne teidän paperilaskut postilokero-osoitteeseen, Passwaren ikään kuin hallinnoimaan postilokero-osoitteeseen, ja meillä on sitten skannauskeskus, joka hoitaisi sen kuvan tuottamisen, ja siitä eteenpäin sitten kun nämä ykkös- ja kakkosvaihe on tehty, niin tämä kolmonen ja nelonen, se laskudatan tunnistaminen, validointi ja verkkolaskun muodostus tapahtui sitten ihan samalla tavalla kuin tässä Cloudscan vaihtoehdossakin, jossa ikään kuin jaettaisiin se työ teidän ja meidän välille. Nämä oikeastaan ne vaihtoehdot on, ja tosiaan molemmissa näissä ratkaisuissa tässä Cloudscanissa ja myös tässä kokonaan ulkoistetussa skannauspalvelussa, niin myös sitten nämä sähköpostiviestin liitteenä mahdolliset teille tulleet laskut, niin saadaan niin kuin helposti ohjattua tähän palveluun ja sitä kautta teille EU:n sitten verkkolaskuina. Näitä paperilaskujen käsittelykeskuksia siltä osin, kun on se ensimmäinen työvaihe, eli se sähköisen kuvan muodostaminen, niin meillä on tuolla ympäri maailmaa useampia, ja niissä tietysti se perusperiaate on se, että tämä postilokero, mitä kautta ne sitten ohjautuu johonkin skannauskeskukseen, niin pyritään aina tietysti löytämään mahdollisimman läheltä sitten niitä toimittajia, koska se paperin liikuttaminen on tietysti vähän hankalaa ja kallista, eli se pyritään tekemään aina mahdollisimman paikallisesti, ja sitten sen jälkeen, kun se paperi on saatu sähköiseen muotoon, niin sen jälkeen sitä sitten voidaankin jo helpommin liikutella paikasta toiseen. Mutta se perusvaihe, kuvan tuottaminen myös tässä ulkoistettua skannauksessa tapahtuisi hyvin, hyvin aina paikallisesti. No, sitten palataan tähän Cloudscaniin, eli sovellukseen, jossa te tuottaisitte kuvan ja me sen tunnistusomman, niin minkälaisia piirteitä tähän palveluun liittyy. Eli ensinnäkin siellä on eräskannaus tämmöisellä Twain-yhteen sopivilla skannereilla. Nyt tulee tietysti tekniikkaa. Tämä Twain-yhteen sopivuus on oikeastaan samanlaista vaatimusta, mitä niin kuin EOBISen skannereilla, eli ei mitään uutta siinä mielessä. Ja siellä on tietysti automaattista laskujen erottamista toisillaan tämmöisillä tyhjillä A4-osilla. Toki kaksipuoleisia skannauksia, kuvanparannuksia, tämän tyyppisiä vaihtoehtoja. Ja sitten tietenkin mahdollista hakea myös vaihtoehtoisesti nämä kuvat jostain hakemistosta, eli se Yamamoto voi tuottaa ne johonkin sovittuun hakemistoon, ja Cloudscan vaan lukee ne sieltä hakemistosta. Sitten tämä sovellus sisältää tämmöisiä kuvanparannusvaihtoehtoja, eli jos nyt vaikka sattuu käymään niin, että se kuva menee ihan väärinpäin sinne skanneriin, niin toki se voidaan sitten täällä sovelluksessa kääntää oikeaan muotoon ja vähän suoristella, poistaa reikiä ja niin edelleen. Myös sitten erottaa ja yhdistellä laskuja tämmöisellä drag and drop-toiminnallisuudella, jos sattuu käymään niin, että ikään kuin siinä tunnistetaan kaksi eri A4:sta väärällä tavalla, että jos on tarkoitettu, että ne on eri laskuja, niin ne skannaantuu kuitenkin ikään kuin yhdeksi laskuksi, niin ne pystytään sitten suht helposti erottamaan täällä sovelluksessa.
Edelleen siellä on tämmöisiä zoomaustoiminnallisuuksia kuvan laadun tarkastamiseen liittyen, että voidaan vähän ikään kuin katsoa suurennuslasilla sitä kuvaa tarkemmin. Ja toki sitten poistaa laskuja joko kokonaan tai yksittäisiä sivuja laskulta, jos sinne jotakin ikään kuin roskaa tulee skannattua. Tietenkin uudelleen skannaukset mahdollista ja sitten tietysti viime kädessä siinä lähetetään ne hyväksi katsotut laskun kuvat niin sinne tunnistukseen ja validointiin. Tässä niitä oikeastaan lyhykäisyydessä näitä piirteitä, mitä tähän sovellukseen liittyy. No, näytön kuvana toki tämä ehkä tulee sitten vähän paremmin vielä näkyviin tuolla demo-osuudessa hetken päästä, kun käyn sitä läpi. Eli tämä näköinen on oikeastaan tämän Klauskan sovelluksen näytön kuva. Eli vasemmalta lukien kun mennään, niin siellä on ikään kuin niitä laskuja, mitä tänne järjestelmään on tuotu tässä tapauksessa, niin 3 kappaletta. Ja sitten tuossa keskivaiheella on yksi lasku avattu, eli on 3-sivuinen lasku tässä tapauksessa, ja ihan oikeassa reunassa on sitten tämän 3-sivuisen laskun yksi sivu vielä isompana nähtynä. Ja toiminnallisuuksia on tosiaan, että joko skannataan tähän työasemaan, missä tätä Klauskania käytetään, niin kytketyllä skannerilla, tai sitten luetaan tosiaan jostain hakemistosta niitä skannattuja laskun kuvia. Ja ne kuvat muuten voi olla teknisessä mielessä PDF-jä tai TIFFejä, kumpia vaan. Eli EOFisen lomaketunnistushan edellyttää TIFF-muotoisia kuvia, niin tässä voidaan sitten kumpia tahansa lukea tänne järjestelmään. Ja skannatut laskut ja ne luetut laskut tai luetut laskut näkyy tosiaan noissa ikkunoissa niin kuin näytiin. Ja siellä on sitten tietyn laskun valittuja laskusivuja ja tietyn laskun yksittäinen valittu lasku, niin kuin tuossa aikaisemmin jo esitin, ja sitten viime vaiheessa se lähetys sinne tunnistukseen ja validointiin. Tässä näytön kopiossa, jos tarkkaan katsotte, niin on englanninkielisiä, mutta toki siis tämä on suomenkielinen ratkaisu ihan yhtä lähellä, ja tuossa demossakin suomenkielistä versio tuu käyttämään. Palvelun käyttöönotto, jos vähän mennään jo asioiden ehkä edellekin, niin nämä on ikään kuin siellä konepellin alla olevia tietoja, että mitä se edellyttää, tämä Klauskanin käyttö, niin siinä tarvitaan tosiaan niin tähän skannauspalveluun liittyvä sopimus ja sitten tämä Business Transactions, joka on se meidän verkkolaskujen välityspalvelusopimus, niin nämä ikään kuin sinne taustalle tarvitaan. Ja sen jälkeen, kun sitten tämän tyyppiset sopimukset on tehty, niin me lähetämme sitten teille tarvittavan määrän käyttäjätunnuksia salasanoja, jonka jälkeen niin voitte asentaa tämän Klauskan sovelluksen meidän web-sivulta ja aloittaa sitten sen skannauksen sen jälkeen. Miltä se näyttää sitten, kun asennus on tehty? Tässä on ehkä nyt ruutukopio siitä, että ollaan sisäänkirjautumassa sitten sinne järjestelmään, eli työpöydälle tulee ikoni, josta sitten voidaan tämä Klauskan käynnistää. Ja tässä mainitaan, että asennus kestää noin 5 minuuttia. En tiedä, oliko mulla kotikenttää tuo vai mitä. Itse tuossa asentelin sen viime viikon loppupuolella, niin ei siihen 15 sekuntia enempää kyllä mennyt, mutta voi olla, että mulla oli kotikenttäetua siltä osin jossain määrin. Mutta joka tapauksessa suhtkot helposti, nopeasti asennettavissa oleva sovellus ja semmoisella klikkaa kerran periaatteella, että kun homma käynnistetään, niin se siitä sitten oikeastaan niin kuin next-painikkeella, seuraava painikkeella menee eteenpäin. Tai itse asiassa ainakaan mun tapauksessa ei edes kysynyt mitään muita vaiheita, kun mä vaan lähetin sen asennuksen liikkeelle. Ja nämä päivityksethän tietysti, kun tämä on pilvessä toimiva ratkaisu, niin ne tulee oikeastaan automaattisesti sieltä sitten pilven kautta sillä tavalla, että jos nyt me ollaan asennettu sinne pilveen uusi versio ja niin kuin te seuraavan kerran käynnistätte Klauskan sovellusta, niin järjestelmä siinä kohtaa sitten kysyy tai sovellus, että nyt on tullut uusi päivitys, että lataatteko sen, ja siihen tietysti kannattaa vastata kyllä, niin saa aina kaikki uudemmat piirteet käyttöön. No sitten se demovaihe, eli mitä ajattelin käydä läpi, 3 vaihetta oikeastaan tässä, eli skannata vähän niitä kuvia, tai itse asiassa tässä tapauksessa lukee sinne järjestelmään, eli mulla ei ole skanneria kytkettynä tähän laitteeseen, eikä se nyt varmaan teille oikein välittyisikään sen kummemmin se asia siltä osin, vaan olen etukäteen skannerilla tuottanut 3 laskun kuvaa ja luen ne tänne järjestelmään, ja sitten vähän katsotaan sitä, minkä näköisiä kuvia sieltä tulee, ja mitä temppuja niille laskun kuville sitten voisi tehdä, ja lähetetään ne sitten tuonne laskutietojen tunnistukseen ja validoittiin. Eli tämmöiset vaiheet tarkoitus käydä demossa läpi ja katsotaanpa onnistunko jakaan teille sitten
uutta näkymää. Noin, eli mä olen tosiaan käynnistänyt tämän Klauskan sovelluksen jo etukäteen valmiiksi niin kuin sanoin, niin olen ne laskun kuvat tuottanut valmiina ja täältä ylhäältä, kun katsotaan näitä vaihtoehtoja, niin tosiaan niitä vuotiin niitä laskuja tänne Klauskaniin tuoda joko tähän työasemaan kytketyllä skannerilla tai niitä voidaan tuoda tiedostoja kansiosta, niin kuin nyt tässä tapauksessa kohta teen. Tai sitten niitä voidaan tuoda sähköpostiviestien liitteinä. Nyt tätä toiminnallisuutta mä en ole järjestelmän asetuksissa aktivoinut, eli sen takia se näkyy tässä harmaana, mutta periaate on sitten samanlainen kuin jos näissä kahdessa edellisessä tapassa tuoda niitä laskun kuvia tänne järjestelmään. Eli lähdetään tuosta tiedostoja kansiosta järjestelmästä, ja mulla on tosiaan 3 laskukuvaa tänne tuotettuna, niin mä valitsen ne kaikki sieltä hakemistosta ja sen jälkeen se Klauskan sovellus alkaa tuoda niitä laskuja tänne järjestelmään ja näyttää tuossa, miten se etenee. Ja nyt 3 laskua kun oli kyseessä, niin sen jälkeen kun homma on valmis, niin tuo näkyville mulle tämän näkymän näistä 3 laskusta. Eli täällä vasemmassa reunassa näkyy tosiaan ne kukin lasku, 1, 2 ja 3. Ehkä täältä helpoiten näillä seuraava edellinen laskupainikkeella sen perässä olevalla saa sen näkymän, että mä oon nyt ensimmäistä laskua kaikkiaan 3 laskusta käsittelemässä. Ja sitten tässä keskivaiheella on nyt tämä ykköslasku avattuna, joka on nyt hyvin samannäköinen näkymä, kun on yksisivuinen lasku kuin sitten täällä ihan oikeassa reunassa, missä on niin vielä suuremmalla tämä yksittäinen valittu sivu. Sitten niitä painikkeita, mitä tässä nyt voi tehdä, että just ehkä ensimmäinen, mikä voisi tulla, niin on se, että jos nyt heti toteaa vaikka, että tämä aamulehden lasku ei kuulukaan tänne ollenkaan, että se on jo vaikka skannettu tai ei ollenkaan kuulu, niin tietysti se voi heti sitten tästä tällä poista laskupainikkeella poistaa sieltä ja tulee tietysti vielä tämmöinen varmistuskysymys ja vastataan kyllä, niin meiltä hävisi se aamulehden lasku sieltä pois sitten. Martella lasku tuli seuraavana, se on myös yksisivuinen lasku, eli näkymä on hyvin samannäköinen kuin tuossa aamulehdellä äsken. Ja täällä oikeassa reunassa tosiaan on mahdollista sitten, jos haluaa, niin vähän tarkemmin katsoa jotain yksittäistä kohtaa laskusta valitsemalla tuon suurennuslasin ja sitten viemällä hiiren johonkin kohtaan ja painamalla siinä hiiri alas, niin näkee tiettyä yhtä kohtaa sitten vähän isompana, jos haluaa tarkastella vaikka jotain ehkä laskun summaa tai jotain vähän tarkemmin. Sitten voi tietysti koko näkymää suurentaa tällä suurena tai pienellä painikkeella, joka nyt jostain syystä mulla ei näköisesti tässä suostu meneekään. Mulla on, näyttää siltä, että on tämän koulutuswebinaarijärjestelmän joku painike tuossa päällä, etten pääse sitä nyt tekemään. Siellä on hissi, jossa voi ikään kuin suurentaa kokonaan kuvaa pienemmäksi tai isommaksi. No jos tämä on ihan ok, niin sitten tietysti täältä voi siirtyä seuraavaan laskuun, eli tätä vasemmasta reunasta valita seuraava laskupainike ja sieltä tulee sitten se 3 lasku, tai nyt kun yksi poistettiin, niin 2 niistä jäljellä olevista. Ja tässä tapauksessa on nyt sitten 2-sivuinen lasku, eli tässä keskivaiheella näkyy ne 2 eri sivua ja tästä keskeltä kun klikkaa, niin saa tuohon ihan oikeaan reunaan niin kuin suurempana sitten näkyviin sen haluamansa sivun. Ja tässä nyt voisi olla esimerkiksi semmoinen skenaario, että jos huomaa vaikka, että nyt tässä tapauksessa on siis skannattu 2 A4, mutta jos vaikka toteaa, että nämä on itse asiassa eri laskuja, niin se drag and drop tekniikka menee niin, että jos ajatellaan, että vaikka tämä ensimmäinen sivu nyt ei ole erillinen lasku, niin tartutaan siihen hiirellä ja viedään se tänne vasempaan reunaan, jolloin tulee vielä kysymys, että haluatko luoda uuden lasku ja vastaan kyllä, niin silloin me on ikään kuin tästä 2 poistettu se toinen sivu ja meille tuli nyt 3 lasku tänne alempaan reunaan. Eli tällä tavalla erotettiin niin kuin 2 sivua erilleen ja saatiin niin kuin yhden tämän Klauskanin tulkitseman laskun sijasta 2 laskua. No sitten tietysti jos se toisen päin on, että tai tulee ikään kuin katuman päälle, että ei se muuten näin ollutkaan, niin sitten tietysti voidaan tehdä niin, että tartutaan nyt tähän kakkoslaskuun, otetaan taas se hiirellä kiinni ja viedään se tänne 3 laskun päälle.
se kysyy, että järjestelmä kysyy, että haluatko lisätä sivun, niin vastataan kyllä, niin me palataan takaisin lähtötilanteeseen, eli ne onkin ne sivut yhdistetty toisiinsa. Eli tällä tavalla niitä voi erotella ja yhdistellä näitä laskuja, ja sitten jos tässä tapauksessa, kun tätä katsoo tätä laskua, niin ehkä ihan oikeastikin tämä ykkössivu on itse asiassa sellainen turha sivu siinä, niin se, tämä yksittäinen sivu, ei koko laskua, vaan tämä yksittäinen sivu kannattaa poistaa, eli valitaan tästä sitten tästä keskivaiheelta, missä käsitellään laskun sivuja, niin poista sivuja painien, niin me saadaan sieltä tämä yksittäinen sivuvalla kokonaan pois. Sitten näitä muita työkaluja, mitä täällä voi tosiaan tehdä, niin voi vähän suoristella sivuja, poistaa reikiä, jos siellä on mapitusreikiä, poistaa kehyksiä, kohinaa, kiertää, jos se on jollakin tavalla tullut väärään suuntaan skannattua. Eli tällä kun muutaman kerran menee, niin pääsee tietysti alkutilanteeseenkin sitten takaisin. Eli tällä tavalla saa käsiteltyä ne laskut sitten semmoiseen muotoon, että ne on niin kuin oikein näköisiä ja riittävän hyviä. Ja sen jälkeen täältä lähetä painikkeella, niin sitten lähetetään nämä tässä tapauksessa nyt jäljelle jääneet kaksi laskua sitten noin sinne meidän palveluun tätä laskudatan tunnistamista ja validointia varten. Ja mulla nyt on tämmöinen demoversio, niin tässä käsittelyssä tämä huomauttaa siitä, että nyt tällä demoversiolla mä en voi lähettää niitä eteenpäin, mutta tietysti oikeassa tilanteessa sitten tuossa tapahtui se lähettäminen sinne meidän palveluun, ja sitä mukaan sitten, kun se lähetys menee eteenpäin, niin tästä näkymästä sitten laskun kuvat tippuu pois, ja sen jälkeen kun näyttö on tyhjä, niin tietää, että nyt ne laskut on mennyt sitten eteenpäin meille. Eli näin, noin lyhyesti katsoin sitten tämmöinen niin kuin mona tämä CloudScan-sovelluksen sisältö, että miltä se näyttää, ja jos palataan takaisin sitten tuonne, mistä äsken käytiin, eli käytiin näitä demon työvaiheita läpi, niin jos vielä lopuksi sitten tiivistellään hiukan näitä eroja, että mitä tällä CloudScan-sovelluksella etuja voisi olla verrattuna tähän EOPSen lomakepohjiin perustuvaan skannaukseen, jota nyt oletan, että useimmat teistä kuulijoista käyttää. Eli ykkösetuna ehkä se skannauksen työasemasidonnaisuus poistuu, eli tässä lomakepohjiin pohjautuvassa skannauksessahan pitää siihen työasemaan asettaa tämmöinen FindReader-tikku USB-porttiin, joka tekee siitä tämän työasemasidonnaisen, mutta nyt tässä CloudScan-sovelluksessa ei tämän tyyppistä ole. Sitten tietysti toinen semmoinen etu, minkä tämä CloudScan tuo, niin nyt ei ole tarvetta tehdä näitä lomakepohjaisia, toimittajakohtaisia lomakepohjia, eikä myöskään tietenkään muuttaa niitä sitten siinä yhteydessä, jos toimittaja omaa laskutuksessa tekee jotakin muutoksia, koska nyt teillä ei ole sitä, tässä ratkaisussa ei ole sitä datan tunnistamista, vaan se tapahtuu sitten täällä meidän palvelussa. Meillä on siihen jokut omanlaiset temput, millä sitä tehdään, ja ehkä tämmöinen skaalailu siinä, että kun me tehdään sitä paljon, niin meillä on sitten vielä tehokkaammat välineet siihen ensin automaatio-osuudessa, että saadaan se ilman tämmöisiä toimittajakohtaisia lomakepohjia tehtyä se datan tunnistaminen, plus sitten toki meilläkin on sitten vielä henkilö, joka validoi eli tarkastaa sen tiedon oikeellisuuden ennen kuin se teille verkkolaskuna palautetaan. Ja sitten ehkä kolmantena semmoisena asiana, niin tämä lomakepohjiin perustuva skannaus EOPSissa edellyttää tämmöistä Microsoftin .NET Framework 3.5 sen käyttämistä, ja aika usein saattaa nykyisin nämmöisessä Microsoftin automaattipäivityksessä tulla sitten tämä .NET Framework 4.5 käyttöön, ja siinäpä sitten ei enää tämä lomakepohjiin perustuva skannaus toimikaan, niin tällä CloudScanilla toki sitten välttää myös tämän kovin teknisen asian, joka sitten käytännössä saattaa niin kuin keskeyttää sen paperilaskujen kiertoon lähettämisen. No toki siellä jotakin haittapuoltakin tietysti sitten kuitenkin on verrattuna siihen itse tehtävään skannaukseen, eli vaikka sitä nyt tähän kirjoitakaan ulos, niin toki semmoinen ero tässä CloudScanissa on, että nyt kun tänään tällä CloudScan-sovelluksessa lähetetään lasku sinne meidän palveluun, niin se vasta huomenna palautuu teille, tai voisin ehkä sanoa niinkin, että niin pian kuin huomenna palautuu teille, kun tässä tietysti tässä EOPSin omassa skannauksessa se on niin kuin saman tien sitten teillä kierrossa. Eli pieni viive, mutta ei nyt kuitenkaan kovin iso sitten ole tähän laskun eteenpäin saamiseen. Ja referenssejäkin toki meillä täällä on, skaalaikkunat ja ovet on
kohta varmaan 10 vuotta EOS-järjestelmää käyttänyt ja itse kanssa skannannut paperilaskuja tässä järjestelmässä, mutta ovat siirtyneet tosiaan tähän Klauskaniin sitten skannausratkaisuna ja sillä käsittelevät nämä paperilaskut ja lähettävät sitten meille tunnistettavaksi. Eli näin se puoli tuntia aika lailla tarkkaan alkaa olla käytynä, mikä alussa kerroin tilaisuuden kestoksi ja tässä kohtaa nyt katson, onko kysymyksiä mitään tullut. Näyttäisi siltä, että ainakaan vielä ei ole paitsi tuolta yhden nyt löytyä. Eli kun saan sen vielä näkyviin sieltä oikein. Nyt valitettavasti vaikuttaa siltä, että se ei ollutkaan kysymys, vaan kommentti liittyen tuohon ohjelmademoon, että siinä ilmeisesti nyt valitettavasti ei ole ihan kaikki näkynyt teille katselijoille, kuulijoille. Olen pahoillani siitä, että huomasin sen asian vasta tässä kohtaa. Ja, jos nyt sitä haluatte nähdä sitten tarkemmin myöhemmin, niin toki sitten erikseen tämmöinen demo on teille järjestettävissä, eli siltä osin niin jättäkää meille yhteydenottopyynnö, niin näytämme sitten vähän tarkemmin teille ihan demopuoltakin. Ja toki muutenkin, jos haluatte kysyä asiasta jotakin tai saada tietoa esimerkiksi sitten, että minkälainen hintalappu tähän palveluun liittyy, niin tässä tämän loppupäivän aikana tuutte saamaan sähköpostiviestin, jossa on linkki tämän tilaisuuden palautelomakkeelle. Siinä toivon joka tapauksessa palautetta ja siellä on myös mahdollisuus sitten jättää meille kysymyksiä tämän ratkaisun tiimoilta. Minä kiitän ja pahoittelen vielä kerran teknistä kömmähdystä, mikä tuossa demo-osuudessa oli. Kiitoksia ja hyvää päivän jatkoa.